Täytyy sanoa, että aika pieniin on valunut se Audin... Oi, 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 kuka siellä pyörii? Kumpi se oli, Tomczyk vai Ekström? Se on Tomczyk, keltainen auto. Tomczyk pyörii. Ja nyt lentää kyllä täällä edessäkin jo niin paljon. Ja se on... Se Abt. On, Christian Abt. Puuttuu kaikki spoilerit. Siinä meni kaikki spoilerit ja varmaan tulee taas turva-autoradalle. No Häkkinen osaa tuon turva-auton takaa lähdön. Voi voi, kylläpä se on romurallia tulossa, vaikka epäilimme, että tällä radalla ei tapahdu mitään, mutta on erittäin paljon nopeita kaarteita. Ja tietenkin tässä tämä kuumuus on oma tekijä, joka muuttaa asetelmia. Mites tässä nyt sattuu, että tuossa lähti aivan ominen nokkinen? Ai, kuinka... Paffetti sai siipeensä kyllä oikein kunnon, no. Sitten Abt siinä. Eli oikeastaan Tomczykin piikkiin menee tämä koko homma. No kyllä tämä näyttäisi ihan siltä, joo. Tomczyk ja Paffett yrittää kiertää sieltä, mutta ei pysty, saa pusuun takakulmaan. Ja siitä pusu jatkuu suoraan Christian Abtin Audiin. Joo. Kolme miestä kerralla, mutta ei mitään hätää. Kaikki ovat Häkkisestä jääneet jo ties kuinka paljon. Niin, ainoa, joka tuossa ehkä ei kärsinyt niin paljon, niin oli Tomczyk, joka aiheutti tilanteen. Joo, joka aiheutti tilanteen. Hänen tuolla pyörät suti edelleen täysillä ja takavetoinen Audi lähtee siitä liikkeelle.